Olette saattaneet kuulla monia huhuja korkeilta tahoilta, mutta nyt me kerromme teille tämän legendan täysin alastomana. Alastomana. Kukaan ei ole koskaan nähnyt heitä, ainoastaan kuullut heistä. Opettajat kertovat varoittavia esimerkkejä. Oppilaat ovat ymmällään. Keitä ovat todellisuudessa 9 losers. Vain harvat ja valitut pääsivät Lahden yhteiskouluun 6. luokalle vuonna 2004. Heistä vain parhaat läpäisivät tiukan seulan. Siis seulan. Nämä 32 oppilasta muodostivat luokan 6C. Luokka jaettiin kahtia ja oli vain sattuman kauppaa, että toiseen puolikkaaseen päätyivät juuri ne, jotka nykyisimmin 9-luusereina tunnetaan. Ensimmäiset pari vuotta he vaikuttivat aivan normaalilta koululuokalta, mutta he kaikki sisimmässään tiesivät olevansa erityisiä, kukin omalla tavallaan. Vuonna 2007 dramaattisen nimenmuutoksen myötä mikään ei ollut ennallaan. Muutaman henkilön innoittamana tunnit alkoivat riistäytyä käsistä. Naurua kuului kaikkialta, mihin he menivätkin. Työskentelyrauhasta ei tietoakaan. Murtuneita mieliä, harmaita hiuksia, tuskan hikeä. Lopulta tilanne kärjistyi niin, että oli aika ottaa kovat otteet käyttöön. Panna pojat ruotuun. Lopullisesti. Huomautuksen saatuaan tämä luokka rauhoittui ainakin päällisin puolin, mutta koskaan sitä ei tulla saamaan kuriin. Tänä kesänä tämäkin ainutlaatuinen luokka on tulossa tiensä päätökseen. Kaikesta sähläyksestä huolimatta he ovat kesällä päättötodistuksen saatuaan lähdössä omille teilleen kuka minnekin. Todellisuudessa kukaan ei saa mitään. Siis mitään. Ai niin, tällä hetkellä he ovat viettämässä hyvin ansaittua lomaa Vuokatissa. Se mahtaa voittaa koulun penkillä istumisen, vai mitä? Eipä tässä sitten tällä kertaa muuta, joten no niin, näkemiin. Tämän aamunavauksen mahdollisti Jaakko Lavok Alanen, Henri Runde Hannukainen, Anssi Ranssi Heikinheimo, Roosa kuin kukka kämmenellä Hämäläinen, Timo Tipe Iäs, Kasperi Kake Jaakkola, Eemi Kämmi Karhu, Konsta Mosa Karvonen, Juho Töhnä Koivula, Jesper Jeppe Kontinen, Soili, Arno Ygerk Lehtonen, Jani Kevätjamboree Leppäkoski, Juha Pohjaton Kuilu Leppänen, Touko Tikkutöpsi Tulpputakki Tiuhutoke Lipsanen, Reko Reksa Luojumäki, Miika Mikis Malee, Antti Peppo Manninen, Saku Sakkeus Nummi, Laura Puikkis Puikkonen, Juuso JPP Puranen, Olli Kola Rantanen, Jaakko Sahimaa Sahimaa, Riku Riksa Salmivaara, Jasmin Sara Salmela, Roni Salkku Saroniemi, Inga Inkuli Sauramäki, Samuel Samut Sulman, Henrik Hemppa Säilä, Niko Datavile,
Ville Väiski Väisänen. Valtteri Vuorisoft Vuorimaa. Kiitos. Tehdä noin. Ei kun Juha, mä laitan siihen ekaan roskin. Haittaa. Hei. No niin, nyt vähän lagaa, mutta meitsi silti kuvaa. Yeah. Ei se oo laatu. Ai. Se oli hyvä. No mut hyvä. Ei sus voi tehdä enää mitään. Tuo.